Ja hyvää iltapäivää, arvoisat YouTube-katselijani! Nyt se olisi siinä niin, Raajärvi 2015. Se on valmis. Sinetti on lyöty kirjekuoren, en tiedä. Joo, elikkä 3 päivää ajettiin. Ekana päivänä vetarit paskaksi, tokana päivänä vanne paskaksi ja sitä rataa. Hyvin vähän tuli kuvattu videota. Toinen päivä ei ollut yhtään mitään. Muuta kuin, että se tonninen paskaus oli kaatunut. Mutta ei mitään muuta. Ekana päivänä suota, kolmantena päivänä vähän suota lisää. Sen takia tää on näin lyhyt. Mä koitin saada tässä pitkää. Tai en koittanut saada pitkää, koitin saada hyvän. En tiedä tuliks hyvä, mutta toivotaan, että tää on hyvä. Niin tota niin, nauttikaa videosta. Vielä muistakaa meitä Instagramissa ja myös tuolla Facebookin puolella. Sinne tulee kuvia ja vaikka mitä kaikkia kivaa aina välillä. Mut hei jees, nähdään ensi videossa, nauttikaa videossa, se on moro moro.